Arvoisa puheenjohtaja ja hyvä puoluekokouksen väki. Suomea on viety EU:ssa kuin pässiä narussa. EU:sta on tullut lähes yksinomaan ilmastoagendan koneisto. Se soluttaa lonkeronsa valtioiden kassoihin ja lainsäädäntöön ilmastoagendan nimissä. Sitä kautta EU haluaa vaikuttaa myös tavallisten ihmisten elämään. Näin EU haluaa vaikuttaa, miten me täällä Suomessa liikumme, asumme ja kohta jopa, mitä me täällä syömme. Ei näin. Meidän suomalaisten tulee päättää omista asioistamme. Me haluamme päättää täällä Suomen asioista, ei EU:n tule päättää niistä. Perussuomalaiset on ainoa uskottava puolue, joka pitää kansallista päätäntävaltaa Suomen etua tärkeänä ja vastustaa tämmöistä ilmastohulluutta ja näitä rahansiirtoja. Meidän on rohkeasti perussuomalaisten puhuttava näistä EU:n agendoista, jota se soluttaa tänne kansan pariin, jotta heidänkin silmät aukeavat, minkälainen koneisto siellä pyörii, mitkä valtavat rahavirrat siellä pyörii ja miten he haluavat vaikuttaa itsenäisten valtioiden omiin asioihin. Meillä perussuomalaisilla on tärkeä agenda puolustaa kansallisvaltioita ja Suomen itsenäisyyttä. Me ei myydä meidän isänmaatamme EU:lle, ei ilmastoagendan nimissä eikä minkään muunkaan nimissä. Meidän tulee rohkeasti puolustaa suomalaisia ja vain suomalaisten etua. Kiitos.